Tänään lähdetään sinne protuleirille. Mulla on täällä, mä nyt esittelen jotain pientä. Isommassa kassissa kaikki muu, mutta täällä löytyy minun kamerapäkki, eli kameran akkumulaaturi, ja löytyy GoPro, vaikka sen halukkaan toimii, ja tänne tulee kaikki muu tarpeellinen. Adapteri tulee vielä erillisenä, mutta muuten kaikki elektroniikka on pääasiassa tässä. Mä kävin suihkus, nyt mä oon fresh, ja kohta pitäisi alkaa laittaa kaikki vikat kikkomatkassa. Meillä siis tulee olemaan 8 hengen huoneet, jossa me yövytään. Eli meitä pitäisi olla 16 protuleirille lähtiä. Kello on 11.30. Miksi me ei vieläkään osaa puhua? Jännittää, pelottaa. Mä en tiedä, mitä tästä tulee. Mut mä en voi saada panikkikohtausta. En voi. Mulla on sieltä yksi kaveri siellä ja näin. Musta tuntuu, että tää vlogi juttu vähän kusas, koska täällä ei ole oikein aikaa missä vlogata tai paikkaa missä vlogata, koska koko ajan puhutaan jotain diippiä ja sit yksityistietoja ja kaikkea tällaista. Mä en edes itseltäni välttämättä haluaisi julkaista mitään. Että tänne nyt tulee jotain, just tulee jotain täältä näin, että en mä nyt tiedä, tuleeko tästä mitään vai näin. Nyt on vasta sunnuntai, joo. Tässä on ainakin mun puukkatila käytännössä. Täällä näin. Kaikki mun tavarat on sängyn alla, koska miksi ei. Ja sit kaikki käytännössä näkyy siinä sitten. Mä en sit tiedä, olisiko täällä ollut vielä jotain kaappitilaa. Mut täällä on 6 kaappia ja 8 äijää, mut me voin olla tässä sängyn alla kaikki mitä tarvii, joten ei mulla silleen mitään hätää ole. Ainakin mulla on hienommat lakanat, se on selkeä. Koska mä kävin tänään jo suihkus päivällä, niin musta tuntuu, että en mä tarvii mitään. Tuntuu, että olisi ehkä kannattanut ottaa saippua mukaan. Musta tuntuu kans, että tuolla ehkä kun en ole ihan varma. Mutta mä lainan jotain. Ne on tämmösiä salakirjeitä, joita eltu, niin mä en tiedä, mitä noihin pitäisi kirjoittaa oikeesti. Mutta täytyy keksiä jotain. Joku on suihkus, mä oon täällä yksin. Wow. Tänne tulee jotain kaikkea, mä en tiedä vielä. Täytyy keksiä tätä. Sitten on postiboksi. Tässäpä näin. Tuolla on meidän huone, tuolla on joidenkin huone. Sitten on kokkien huone. Sitten on muita huoneita. Sitten on tiimin huone. Sitten on tää olkkari. Tuolla on ruokatalo. Mä nimin sen ruokataloksi. Tuolla on sauna. Ja järvi tai meri. En ole ihan varma. Tuossa on myös ulkoinen vieressä. Pesutila ja WC. Sitten siellä lukee pessimistit ja optimistit. Kyllä se on jumperiäkin. Paskat. Haluatko sä kitarttuna app? Tää on ihan vitun myös. Tää ehkä on. Hyvä. Sori, on ollut kiireitä, ihanaa, mutta ihan nyt mä haluan toivottaa sulle taianomaisen mennyttä. Huomasin nyt sun snapin, et siitti. Tai sit jätät vaan avatulla. Perunamuus ja ketsuppi. On hyvä. Ei mitään. Ei mille. Hei, mä tarviin aestik montaakin kuvaa. Ei kun näytät vaan siltä, että sä osaat soittaa. Sit mä saan aestik monta kuvaa. Soitat nyt vaan vittu. Miten ukulainen soitetaan? Vedätkö? Siinä on soinut. No en mä osaa soittaa. En mä sit saa tästä aestik monta kuvaa. Tästä tulee tämmönen häre. Tää ei oikein toimi ukulainen. No ei toimi, kun se ei siihen tarkoitettu. Mut tässä on ihan vitun täydellinen valo. Sun täytyy olla tiiäks semmonen sadejuttu editorissa. Ha? Se semmonen surullinen sade. Matkaparkkitekniikka on ihan paras. Niin on. No se ottaa, että se alkaa sammamaan. Jep. Sit 10 sekkaa about. Ei tarvii sitäkään. Ai siis kallis juo. Onko se? Tää ei oikein toimi vaan ukulele. Mitä vittua? Joo, se on ukulele.
Ylin ei oo matalin tässä, kun ukuleles menee silleen toi. Mitä vittua? Kannattaa ottaa toi toka. Okei, en mä osaa. Toi video. Onko kaikki? On. Videokamera. On toi kattomiskohtaja. Voit sieltä vlogina? Joo. Mä kuvaan koko aika tällä hetkellä, mut mä en nyt tällä viikolla aiemmin viittinyt vaan. Mä oon kuvannut vlogin kerran. Ei mitään vaan. Mä kuvasin kuvittu Room todellisesti. Mä oon kuvannut elokuvan kerran. Mä muistan, kun kaikki Nikolas sanoi, että se on yksi vlogilaisia, kun mikä aina voi. Se tekee laatukantaa. Tekee, mä oon kuvannut sille vlogin. Kuka? Mä sanoin mun luokkalaisen Aadin voi. Se on vähän outo. Joku semmonen. No onks se tekee hullu YouTube-videoja. Okei. Mä oon kuvannut sille vlogin, mä sain siitä 5 €. Käytään käpylät. Mulla oli pillimehuja ja pöytöllä ja siitä. Mikä biisi, jota tällä hetkellä soitan, mutta mun sisko opetti tanssia. Tämä on surkeen näköinen tää mun vahtokalli. Mitä sä oot tehnyt? Talu. Mä katsoin Nikolaksen YouTube-videoita, me mietin, että tekeekö se YouTube-videoita. Niin, tälleen vaan. Ei, mut kyllä mä ymmärtäisin siis tiedäkö semmos iltajutut ja semmoset. Joo, mut en mä niitäkään oo viittinyt. Silleen, kun se on niin väsynyt häröily, et niin. Tääkö sitten joo väsynyt häröily? Mut ei oo niin pahasti. Ei, tää ei oo missään niillas väsynyt häröily. Tää on kaikkea muuta kuin väsynyt. Kuuttaa paremmin kovereilla. Jos on tosi kaukku soittaa. Haluuks joku olla kuvattava kohde laiturilla? Minä! Okei, sit vaan kävelet sinne ja chillaat. Kävelen, mitä mä teen? Silleen nautit maisemia tälleen, en mä tiedä. Seison. Siis ihan sama. Mulla on joku tyhjä paperi. Ota. No niin. I'm so best pedic, no niin mä itse menet. Professional YouTuber. Kengät. Silleen, että ihan out of nowherekin shittii. Silleen, että se ei oo ainakaan aistiks sitten. Eskola tuu laulaa. Sitten mun pitää House of the Rising sanoa uudestaan. Mä oon se se. Lauletaan House of the Rising Sun. Eskola voi tulla mun. Eskola tuu mukaan laulaa. Mitä? House of the Rising Sun. Siis lauletaanko... Toivon sä tulee nyt aistik. Äijä. Snappäämäs. Eikö se oo tässä näin paperi? Eli duunat vaan puhelimet. Tää oli ihan bängeri mulla. No niin. Onko siinä kitaran? Siinä on jotain. Vittu noita osaa saa. Mä voin ottaa. A, M, C, D, F. Opeta mulle samat. Just perfekto. Et sä sano videolla, että mä kaaduin portaissa? En kai. No hyvä. En oo ihan varma kyllä. Mä oon mestari. Mä oon kestänyt kurkia.
Noni, tää tulee Väinö ja Tarvon Sleepstream. Twitch.tv TarmoPlays 69. Tulkaa kattoo. Siellä on moro. Täällä meillä on yllätysvieraana Toivo. Sitten täällä on Vlogmeisterin ohjaaja. Se ei tarkenna. Ei se haittaa. Muuhun ei tarkentanut. Täällä on Tarmo. Tää on ammattilaisnukkuja ja meillä on Toivo ammattilais. Vittu, se ei edes näytä. Sitten minä lyhyt. Sit hän lyhyt. Bangeri. Joo. Mitä on tää tonne? Mitä toi on? Mitä lihakset kattaa? Mistä mä saan padelman muffinin äkkiä? Joku myy lehdys kuitenkin padelissa muffineita. Täällä on yks. Haluatko myydä sen mulle? Maksaa padelman muffinin paljon. Mä maksaa pelkästään padelman muffinin 150. Ei vittu, mä saan padelman paljon. Tää on ihan paras kuvakuva. Mä voin ostaa suljuun. Mä katon niitä. Paras kuvakuva. Mä oon Arle. Mä tunnen Nikolaisen 5 päivää. Protu. Protu on kyllä. Protu on. Jees, kannattaa käydä. Suosittelen ihmisiä. Täällä ei enää mitään lisättää. Ika yö. Mä oon musta auf ihan aktan. Please! Mä oon huomannut kyllä. Jaa, good. Esist good. Suomi ja kiitos, en puhu sien. Very nice. Tää viikon yö tuntuu ihan vitun surulliseksi. Miksi? Kun siis niinku kaikki tää kiva loppuu. Miksi kaikki kiva loppuu aikana? Mä en halua. Joo, mut silti kaikki kiva loppuu aikana, mä en halua sitä. Se on perseestä. Tarkenna. Sano jotain. Väsyttää aivan saatanasti. Miten sua väsyttää? Ei mua väsyttää, mä vaan sanon jotain. Okei, Tarmo. Jotain hienoa. Jotain hienoa. Tarmo ja mä. Kaupungilla taas. Ei soittele. Se mennä mulle. Lähetään shoppailemaan. Lähetään nukkumaan veri. Ui saatana. Mä soitan sulle joku, että voi nukkua. Vallaan mä tuun nukkua sunkaan. Ei oo kasas. Ei oo muuten kasas. Mä tykkään Friidan kanssa pelaamisesta enemmän. Keksit tosi vittu bullshit saa. MP Tarmo. Hei poer. Hei poer. Ja kengänpalvomista. No ainakin jotain kengänpalvomista. Iidalle ei enää pysy pakkokasassa. Ei pysy pakkokasassa. Jotta enää pysy. Mistä on pakka? Jep.
Pakka on kaatunut kuvaan. Mitä nyt tapahtuu? Se on erittäin hyvä kysymys. Mut mä kuvaan, joten se on se pääpointti. Eskaloitui aika pahasti. Kyllä. Hei. Moi. Mitä mä söin? Mun karkeista. Mä söin kaksi. Ja mä otte kaksi. Joo, se yhden. Niin, mä söin. Melkein puolet syö yhden puolesta. Mitä karkeja? Kun asiat niin mä olen saanut sen näkökulma. Joo, ne loppu ne mun karkit. Aa, voi voi. Sen takia se muuten. Ei se johdu tässä vaan. Sen takia se itse. Joo, nyt ihmeläisyyteen liikkoa olos. Ui, mehto. Saanko mä haluaa? Paljonko itkettää asteikosta 1-10? 12. Mikä? 12. Paljonko itkettää? Itse asiassa en tiedä. Ehkä se on noin 6. Okay. Se on sen sisäisen itku. Niinku itkeen sisään. Tässä on niinku, tässä on nyt itkunauru ja... Itkunauru on 10. Hei, uusi vaki saatiin tänne. Mitä hyvät sitä on varmaan? Ei mitään. Okei, okei. Se oli hylännyt hänet. Se oli todella brutaali. Se oli sellainen tätä. On hyvä leipä. Asteikko 90, paljonko itkettää? Joo, vitusti. Nisun käsi. Nisu osa. Oota, ei tää vitus tule mistä on. Nisu ja maste. Ei saa nisua. Nisu ei oo maste. Joo, sit pitää opettaa. Joo, nisu. Tässä vähän tällä. Voisi katsoa tosi tarkasti. No niin, ymmärrät. Mun oikee. Mitä me? Jumpe. Showitti. Hei! Itse mulle puhelinta. Mä oon sikahienon video, missä teen tommosen sikahienon tempun. Mä tämmönen. Skeita! Se oli paljon coolimpi. Oliko mulla oli kaksi lautaa. Kaksi lautaa ja yksi käsi. Oh damn! Joo. Damn. Se on hidastettu se video. Mä haluan näyttää sen sulle. Kade. Erittäin hyvä. Hyppää ikkunasta. Ei tarkenna. No hyvä. Hyppää ikkunasta. Nyt me mennään. Joo. Hei hei. Hyvää huomenta. Huomenta. Studio Ghibli, Studio Bimes. Me menen oikeesti ihminen tämä ihminen. Voi ammattilainen. On ammattilainen. Mä Eikö se käyttänyt sitä Eskola-taktiikkaa? Kiitos Tarmo. Kiitos. Miksi me katsotaan? En minä tiedä. Kyllä. Varmaan itken koko tämän ajan, kun mä editoin sitä, mut... Kyllä. Kyllä. Niin sun.
Niin sun hoitaa. Loki Bangeri. Ai vaan Loki. Haikki. Se on ihan vikun bangeri. Ihan vikun. Kuten kuin Fixo. Fixo. Ambala. Joo. Okei. Ambala le. Sulje silmäsi. Sulje suusi, vaiket haluaisi. Anna kehosi rentoutua raikasta vihreää ja vehreää nurmikkoa vasten. Huuh. Tunne kuinka raikas vihreä ja vehreä nurmikko kutittelee niskaasi. Kuti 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 kuti. Muista hengittää. Sitten voi katsoa. Huuh. Voitko laittaa tunne kuinka vilkkaat ja riemukkaat muurahaiset kipittävät kohti suloista ja karvaista vasenta korvakäytävääsi. Oletko huomannut, että oikea korva käytäväsi on mennyt tukkoon liiallisesta karvapeitteestä? Voi ei. Nyt tunne punkkien pehmeät jalat omia pehmeitä jalkojasi vasten. Oi hai että! Tunne luonnonvoiman hiipivän pitkin pitkää ja luisevaa selkärankaasi. Kali kali hips hips kali kali hips hips. Hengitä syvään huuh. Hengitä syvään huuh. Hengitä syvään huuh. Älä anna riemukkaiden muurahaisten mennä hengityksen mukana herkkiin ja sulosointuisiin sieraimiisi. Ei, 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 ei. Ota vielä toinen varoivaisempi hengitys sisään. Huh, kertaa kolme. Tunne kuinka sielusi on nyt vapautettu protulle. Jippii.